Mä olin äsken katsomassa mun kihlattuni kanssa Mission Impossible Rogue Nation. Ja täytyy kyllä sanoa, että oli hyvä elokuva. Tosi hyvä. Yllätyin. Hullun kieltä pois silmistä. Mutta eikö mulla yleensä ole semmonen hullun kiilta näissä leffissä? Joka tapauksessa oli menoa ja melskettä. Juonenkäytetä niinku Mission Impossible varrelle tehtävä. Niinku niissä leffoissa aina on juonenkäänteitä. Ja yllätti loppuun asti. Aivan loppuun asti yllätti. Kannattaa mennä kattoon.